semmonen pieni tarinatuokio. Ei vaan, en mä tiedä mikä tää on, mut you know, esittelen pehmolellujani, mistä olen saanut ja niin poispäin. No, tässä on tällainen pieni pingviini. Mä oon nimennyt sen Pinguks. Ja mä sain tän pari vuotta sitten joulukalenterista, jonka äitillä on sellainen laatikko, missä pistää aina jouluksi mulle jotain tavaroita sinne. Niin tää tuli sieltä yksi vuosi. Olikohan varmaan viime vuonna tää tuli. Ja mä nimesin tän Pingukset L2. Tää on tällainen pörröinen pieni pingviini, joka on lättänä ja tällainen pieni pörpää. Tossa on toi, mistä se on tullut. Tai no, on tehnyt sen, tai mikä se on nyt. Waddles, jotain, en tiedä. Mutta tällainen super pieni pingviini.